Rajamäki, Team Elite Academy Lempäälä. Jenna Santanen, Team Fritvarp Tampere. Elina Kettinen, Team Bao Otalampi. Jenna Peura, Team Smells Like Fitness Joensuu. Ja Riia Alkio, Dream Team Athletes Vantaa. Tervetuloa kilpailijat, päätuomari, ole hyvä. Kiitos. Ja aloitetaan kilpailun alkukilpailulla jakamalla lainat kahtia sivuvertailualueelle. Jatketaan ryhmävertailulla, pyydämme 4 ensimmäistä kilpailijan vertailualueelle. Muistutaan painopiste selkeästi toisella jalalla. Näkymä edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja näkymä edestä. Kiitos kilpailijat, voitte siirtyä paikoillenne. Ja jatketaan ryhmän vertailuja. Pyydämme 5 seuraavan kilpailijan vertailualueelle. Näkymä edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja näkymä edestä. Näin. Kiitos kilpailijat, voitte siirtyä paikoillenne. Ja ensimmäiseen tuomarivertailuun pyydämme kilpailijoita numero 102, 104, 106 ja 110. Näkymä edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja näkymä edestä. Kiitos kilpailijat, voitte siirtyä sivuvertailualueelle meidän vasemmalle puolelle. Ja toiseen tuomarivertailuun pyydämme kilpailijoita numero 110, 105, 107, 108 ja 109.
3. Laitetaan kilpailijat oikeaan järjestykseen. Ja nähdään edestä. Käännös oikein. Käännös oikein. Käännös oikein. Ja näkymä edestä. Näin, kiitos kilpailija. Saisiko vielä kilpailijan lainan viivalle? Mahtaessa 110. Kiitos. Ja näin. Kiitos kilpailijat. Alkukierros oli tässä teidän osalta. Voitte poistua lavalta. Ja sitten The sun's going down as I try to make my way through the crowd. Feeling alive, I love being by your side, it makes me shine. We got one summer, so let's make it count. You make me feel like everything's alright. Let's dance our problems away in the night. Love being right next to you.
Started out like a movie scene, something straight out of a magazine. I crossed my fingers you'd come to me. Then all of a sudden it became reality. Don't care about no gold, no one else to hit my phone up. None of that pretentious life. No, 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 don't need no pills to get high. There's no doubt in my mind. Your love, it is all that I need. Now I'm on my feet. I'm dancing to the pounding of your heartbeat. Your eyes sing the sweetest melody. Don't care about no gold, no one else to hit my phone up. None of that pretentious life. No, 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 don't need no pills to get high. There's no doubt in my mind. Your love, it is all that I need. Ja kerran vielä näkömeineistä. Näin. Kiitos kilpailijat. Finaalikierros oli tässä teidän osalta. Voitte poistua lavalta teidän vasemmalla puolella. Tänään kuudenneksi pisteen 29 sijoittuu kilpailija numero 105 Milla Karvinen Team TT Athletic Joensuu. Ja viidenneksi pisteen 26 sijoittuu kilpailija numero 107 Jenna Santanen Team Finnpark Tampere. Sarjassa neljänneksi pisteen 16 sijoittuu kilpailija numero 102 Mila Äikäs Team Elite Academy Lempäälä. Suomen mestaruus bronssi pisteen 13 menee kilpailijalle numero 104 Vella Karonen Team Elite Academy Turku. Suomen mestaruus hopea pisteen 12 menee kilpailijalle numero 110 Ria Alkio Dream Team Athletes Vantaa.
Suomen mestaruus. Pisteen 10 menee kilpailijalle numero 106 Iida Lottamäki, Team Elite Academy Lempäälä. Ja sitten kiinnistellään siihen tuoreen Suomen mestarin viereen. Ja isoa hymyä, top 6 sijoitus on upea suoritus kaikilta tässä vaiheessa. Ja onnittelut sijoitukselle 6, 5 ja 4. Kiitoksia huippusuorituksesta ja tämän päivän hienosta urheilusuorituksesta. Ja tässä mitalisti kolmikko tässä sarjassa. Ja saanko pokaalit ilmaan? Kiitoksia vielä. Juuri näin. Kiitos bronssi- ja hopeamitalistille. Jätetään vielä hetkeksi Suomen mestari. Vielä muutama kuva ja sitten vaan valmistautumaan myöskin overalliin. Nokkokin onnittelee.